Okei, kuuntele nyt tää, koska tää menee suoraan sun kolmannen silmän wifiin. 5D-tietoisuus ei ole mikään paikka, se on vibe. Se on se hetki, kun sä tajuut, että sä et oo sun ajatukset, vaan se tyyppi, joka katsoo niitä niin kuin Netflixiä ilman mainoksia. Aika, illuusio, ego, DLC, joka jäi päälle vahingossa. Sä oot jo siellä, mut sun mieli yrittää vielä päivittää vanhaa käyttöjärjestelmää nimeltä pelko.exe. Ja yhtäkkiä, boom, kaikki synkkaa. Numerot 1111. Satunnaiset déjà vut, se outo tunne, että joku kosminen algoritmi suosittelee sulle sun omaa elämää. Sä et enää reagoi, sä resonoit. Draama tippuu pois niin kuin vanha skin Fortnite-hahmolta. Anteeksianto ei ole enää teko, se on default-asetus. 5D:ssä manifestointi ei ole toivomista, se on muistamista. Sä et vedä asioita puolees, sä lakkaat estämästä niitä. Kaikki tapahtuu samaan aikaan ja silti sä oot chillisti siinä, juomassa kahvia, tietäen, että universumi loukii kantaa sua kuin NPC-pääjuonta. Ja sit tärkein, rakkaus ei ole enää tunne, se on perusta. Se on se koodi, josta koko peli on tehty. Eli joo, tervetuloa 5D:hen. Et sä tullut tänne, sä vaan heräsit.